Terve! Minä olen Fellow. Omistajani yrittää kuvata vlogia, mutta siitä ei kännykän laadun takia ja webkameran paskan laadun takia tule yhtään mitään. Minun piti vain kertoa teille katsojille, että kohta pian tulee videota, kun olen opetellut editoimaan. Olen juuri oppinut leikkaamaan videoita vähän, mutta minulla ei juuri tällä hetkellä joulukiireiden vuoksi ole aikaa. Mutta kohta. Ja olen hyvin kiitollinen teistä, ihanista odottajista siellä. Ja haluan siksi toivottaa teille kovin hyvää joulua. Pusi pusi. Nähdään pian. Moi moi.